Harmi, kun mun puhelimessa ei ole niin hyvä kamera, että mä voisin näyttää teille, miten mahtavat revontulet täällä on. Siis todella hienot. Yleensä revontulet tässä näkyy niin kuin vaan tuolla pohjoistaivaalla, mutta nyt näkyy niin kuin suoraan yläpuolelle ja ne vaan niin kuin loimuaa. Ei sitä näe mitään täällä. Mä kävin just hakemassa auton isältä. Kello on 10 illalla. Ja mä rupean pakkaamaan autoa tässä revontulten loisteessa. Tämä tietää hyvää koko viikonlopulle. Nyt on semmoset markkinat, että mulla on kaikista suurin riski, mitä mä oon ikinä ollut. En ole vielä tarkkaan laskenut, mutta mun pitää saada melkein 600 € myyntiä siihen, että mä pystyn kattamaan kaikki kulut edes. Niin on isoriskiset. Siis ihan mahtavat on. Vitsi, miten leimua. Niin tosi isoriskiset markkinat, mutta katsotaan miten noiden käypi. 6:30. Mä ensimmäistä kertaa markkinoille lähtiessäni ei tarvii herätä niinku 4 tai 5. Mun pitää olla 1 lähdössä. Mieluummin vähän ennen. Aamutoimet. Mä käyn hakemassa hevoset pihaan laitumelta, koska on luvannut tosi paljon vesisateita, niin niillä on parempi olla tässä pihatossa ja aitasin tuolta pihalaidunta niille vähän. Ja siirtyvät pikkuhiljaa myös kuivalle heinälle. Oi vitsiläinen. Joo, ylös ja ulos. Hän ottaa viittansa ja lähtee. Kyllä hyvä tämä mun kastimerkki, kun siis se on vieläkin niin kipeä, että siihen ei kärsi laittaa mitään niin kuin peitevoidetta tai muuta. Olkoon se muistutuksena siitä, että olisi voinut käydä huonomminkin. Onneksi tänään ei ole, tai siis tämän viikonlopun markkinat eivät ole ulkomarkkinat, koska on luvannut ihan todella huonoa keliä. Ne maagiset messut pidetään Sibelius-talolla Lahdessa. Ja niin. Se oli tosi kiva paikka, kun viime vuonna kävin. Saa nähdä minkälainen on. Mä tein laskutoimituksia, niin mun pitää myydä 600 € edestä. Ja sen jälkeen mä pystyn laskemaan, että tästä reissusta saattaisi jotakin jäädä käteenkin. Niin aika kovat paineet, sanoisinko. Mutta toisaalta mä tiesin lähtiessä, että riskit on tähän niin isot. Ja mä nyt ainakin yritän ottaa tämän silleen markkinoinnin kannalta, että on tärkeää olla näkymässä näissä oman piirin tapahtumissa, että sitten oikeesti. Ja tästä tuli mieleen, että mä unohin semmoisen mun liitutaulun, missä mulla on lukenut aina, että missä minun somekanavat on ja missä mun verkkokauppa on, niin mä unohin sen kotiin. Damn it. No, ei se mitään. Mä katon kerkeenkö mä raapustella jotakin johonkin, missä näkyy. Se on ollut hirveän näppärä, koska mä oon laittanut sen siihen jokin esille. Ja ihmiset on saanut ottaa siitä kuvan, koska mulla ei ole käyntikortteja. Mä jotenkin on niinku vaan lykännyt sitä käyntikorttien hankkimista. Ja sit mä olin silleen, että no, laitanko mä rahaa käyntikortteihin, kun suurimmassa osassa tapauksista, että jos sen käyntikortin joku ottaa, niin se jää sinne laukun pohjalle pyörimään. Ja sen ehkä joku muistaa jostain. Niin
vielä hankin käyntikortteja, koska en mä nyt ole ehkä nähnyt sille semmoista, miksi käyttäisin tähän nyt rahaa tämän ja tämän verran. Se on vähän sama niiden minun pakettien kanssa, että ne on kierrätyspaketteja tällä hetkellä. Et ehkä sitten kun jos minä jossain kohdassa päädyn siihen, että minä hankin Noitametsälle semmoset niinku ihan vartavasten teetetyt pahvilaatikot ja kaikki mahdolliset tarret ja leimasimet ja muut. Ehkä sitten. Sato ja satun rattiraivo. Mua raivostuttaa ihmiset, jotka sitten kun tulee näitä ohituskaistoja, niin sitten painetaan se kaasu pohjaan, ettei varmasti niinku tulee semmonen, että no ei mun kannata tosta lähteä niinku 200 vetämään ohi, että no se ajelee näin. Sitten kun loppuu se saakeli ohituskaista, niin sitten ajetaan taas alinopeutta. Mä en kestä ihmisiä. Mä olen perillä Lahdessa. Nyt mä oon vähän ajoissa, niin mä lähden kysymään, että joko mä saan ruveta roudaamaan kamppeet vai en. Tuolla on Sibeliustalo. Mä sain ruokalippuja ja mä sain maagiset messut, avaovi-myyttien maailman tämmösiä esitejuttuja. Ja nyt mun pitää lähteä etsimään semmonen joku pikkukuja, mistä mä pääsen ajamaan tonne taakse sisäpihalle, että mä pääsen roudaamaan sieltä. Ihan hyvin aikataulussa, kun vein just auton parkkiin. Tavarat on roudattu siihen omalle kohdalle, mutta nyt ne pitää vaan ruveta kasaamaan. Ja kello on nyt 1. Aukee kello 16, siis mä oon superajoissa, mä kerkeen syömään hyvin. Onpa kiva. Ja tälle saada vettä. Sepä alkaisi olla valmista. Repästiin katto pois. Onneksi oli pitkiä ihmisiä auttamassa. Meinasi olla pikkusen probleemia noiden hintojen kanssa, koska siis mä en jotenkin tajunnut, että ALV-uudistus tuli ja mä muutin hintoja, niin piti tehdä kaikkiin tämmöiset ihanat käsin tehdyt hintalaput. Ei se mitään. Täällä on kuulkaa vaikka mitä ihanaa. On vähän semmonen olo, että täällä saattaa hukata rahansa noin niin kuin muutenkin. Meillä on puoli tuntia aikaa, joten mä tulin meikkaamaan. Vähän niin kuin olisi kaikki kulunut tässä. Siellä on ihan kauhean kuuma tuolla salissa. Mutta Au! Hirmuinen hässäkkä. Mä yritän nyt tässä myös samalla vähän rauhoittaa itteeni, koska näin monta myyjää kun on samassa, ja vielä sanotaan tämmöinen maagisen puolen myyjä on samassa tilassa, niin siellä on hyvät energiat. On silleen, yritän nyt rauhoittaa itseäni ja saada päästä taas tähän omaan tilaani, jotta voin sitten mennä rauhallisin mielin tonne takaisin. Tää mun kastimerkki häiritsee mua sen verran, niin on niinku silleen, mä en tiedä onko tää suuri virhe tehdä tässä tälleen vartti ennen tapahtuman alkamista, mutta jos sitä ei voi peittää, niin korosta sitä. Näyttääkö ne tuolta noidalta? Niin. Kukaan ei kiinnitä huomiota yhteen kastimerkkiin. Hoho. Päivä numero 1 on ohitse. Ja ei tullut vielä niin sen verran myyntiä, että olisi niinku plussan puolelle päästy, mutta pöytäpaikka on nyt niinku kustannettu tämän päivän myynneillä. Että huomiselle on tulossa enemmän sakkia, joka hirvittää, koska tuo oli tosi kuuma tuo puusepän sali, missä mä oon.
sillä myös loppui happi, niin on ihan semmonen, että mun aivot ei enää toimi. Mutta yksi päivä ja jaksaa. Ja siis oli tosi kiva tavata taas semmosia ihmisiä, kehenkä on tutustunut tässä niinku, matkan varrella. Ja täällä on tosi moni heistä, niin oli tosi kiva vaihtaa kuulumisia. Ja mut yksi asia, mikä mua jäi ärsyttämään on kamalasti, on se, että näissä piireissä on paljon semmosia ihmisiä, jotka näkee auroja, lukee energioita, lukee toisia ihmisiä. Niin tiedätkö, kun sen pitäisi olla selviö semmoisille ihmisille, jotka kykenee näkemään vähän enemmän, että sä et lue toista ilman sen toisen lupaa. Mulle tuli semmonen tosi jotenkin inhottava tilanne, että mulle ruvettiin kyselemään mun siskosta ja onko hänellä lapsia. Ja mä niinku alkuun niinku vastailin siihen, kun mä oletin, että tää ihminen tuntee mun siskon. Tai että hän jotenkin ajattelee, että mä oon jotenkin tutun näköinen. Että hän niinku jotenkin tietäisi minut. Ja sitten hän kysyy, että onko se hänen lapsilla jotain vaikeuksia. Sitten mä niinku katon häntä silleen kysymysmerkkinä, että ei ole koskaan ollutkaan, että ne on tosi fiksuja. Että siis niinku, mihin tää liittyy. Ja sitten hän vaan sanoo mulle, että eikö hänelle nyt tule jotain viestiä tästä aiheesta. Ja mä silleen, saakeli. Että niinku ensinnäkin, jos luet toista, niin lue edes oikeeta niinku ihmistä. Mutta älä lue ketään ilman lupaa. Ja mä kyllä tiedän, että mulle on nyt niin koko kesän niinku tullut semmoista, koko ajan tulee vastaan tilanteita, missä mun pitää näyttää minun rajoja ja se inhottaa minua super paljon. Mä tiedän, että mun pitää oppia se, että mä pystyn tosi napakasti ja täräkästi sanomaan, että hei, tässä kulkee mun raja ja sitä ei ylitetä. Mut mulle tulee niinku tästäkin tilanteesta tuli semmonen tosi inhottava olotila ja semmonen niinku, että en mä osannut sanoa tälle ihmiselle mitään, kun hän lähti pois. Niin semmonen, että niinku mua inhottaa tämmöiset tilanteet. Mut mä tiedän, että mun pitää opetella se. Musta ei voi tulla suuren yrityksen johtajaa jo ennen kuin mä opin, miten pidetään omat rajat. Nyt mä lähden nukkumaan. Päivä 2 alkamassa. Kummitytön kanssa lähetään Maagisille. Päivä 2 käyntiin ja mä tein tähän tämmösen tosi hienon lapun, mistä löytyy kaikki Noitametsän sivut, koska en muistanut siis ottaa sitä kylttiä. Ja kohta alkaa aukeaa ovet. Ja lisänä on tosissaan mun kummitytön tekemiä sormuksia, avaimenperiä ja erikokoisia helmikoruja. Matkalla kotiin Maagisilta messuilta. Ja onneksi jäin yöksi sitten serkun kanssa Airbnbihin. Ois ollut aika raju kotimatka yöllä vesisateessa. Niin nyt on ihan silleen suhteellisen levännyt olo. Tein pieniä laskutoimituksia. Jäin plussan puolelle, mutta tuntipalkakseni voin laskea suurin piirtein 7 euroa tunnilta. Että eihän se mikään semmonen niinku super niinku tapahtuma ollut minulle. Mutta mä toivon, että se tuo aina sitten sitä markkinointia ja sitä, että uusia ihmisiä tulee seuraamaan ja kiinnostuu tuotteista ja muusta, niin mä toivon, että se sitten tuo sitä.
vaikka nyt ei niin kuin, tai siis no sanotaanko näin, että jäin plussan puolelle, vaikka tuntipalkkani ei vielä päätä huimaa. Mutta joo. Mä halusin puhua yhdestä asiasta, joka on triggeröityminen. Ja some on ennen kaikkea semmoinen paikka, että jossa ihmiset jostain syystä sanoo toisille ihmisille asioita ilman, että he miettii ollenkaan semmoisia asioita, joita he ei sanoisi koskaan päin naamaa. Niin minä triggeröidyin eräästä kommentista, joka ikään kuin oletti minun elämästä paljon ja vertasi sitä hänen omaan elämäänsä, että sinä et tiedä mitään väsymyksestä, koska sinulla ei ole tätä ja tätä ja tätä, että hankippa ne, niin sen jälkeen voit vasta puhua väsymyksestä. Siis tällä tavalla minä ymmärsin sen, se ei ollut näin kärkkäästi ilmastu, mutta minä triggeröidyin tästä valtavasti ja mä olin silleen alkuun, että kuinka mä handlaan tämän. Mun teki hirveästi mieleni niin kun, vähän niin kuin ensin tulla lankoja pitkin, että mikä sinä olet niin kun olettamaan minun elämästä mitään, koska minä en tiedä sinun elämästä mitään ja sinä et tiedä minun elämästä mitään, että minkälaisia kenkiä me ollaan kukainenkin käytetty ja minkälainen matka me on kuljettu. Kukaan ei tiedä toisen elämästä sitä. Ja sitten mä oon oppinut, että yleensä asiat, joista triggeröityy, ne koskettaa jotain. Et sitten on hyvä niin kun palata vähän sisäänpäin ja katsoa, että mikä se on se kohta, mikä minussa triggeröityy. Miksi tämä vieras ihminen saa minussa aikaan tämmöisen reaktion. Ja mä rupesin löytämään semmosia syvyyksiä, että siitä tuli mulle epäreilu tunne, koska mä tiesin, että jos minä lähden tähän kelkkaan, jossa minä lähden kertomaan oman mielipiteeni asiaan, niin se ei johda mihinkään. Minä en pysty muuttamaan tämän ihmisen mielipidettä. Ja minä olen tosi pahoillani, että hänellä on niin rankka elämä, että hänestä tuntuu, että kukaan muu ei voi olla yhtä väsynyt kuin hän. Niin se on tosi rajua. Siis todella rankkaa, että on semmonen olo. Ja mä rupesin löytämään itsestäni semmosia, että okei, että semmonen voimaton epäreiluus. Ja mä yhdistän se omassa mielessäni, että miksi siitä tulee mulle triggeri, on se, että mä oon ollut aika erilainen lapsi kouluaikana, koska mun aivot on toiminut vähän eri tavalla ja mä en oo oppinut asioita samalla tavalla kuin tavallaan ehkä semmonen neurotyypillisempi lapsi. Ja mä muistan yhden semmosen tilanteen, jossa mä innostuin jostain aineesta. Mä en ole ihan varma, että oliko se maantieto vai biologia tai joku, mistä mä niinku tykkäsin ja innostuin siitä valtavasti. Niin mä jossain vaiheessa ala-asteella opettelin pikalukutaidon, kun mä kuulin, että semmonen on mahdollista ja mä opettelin sen. Ja se käytännössä mulla eteni niin pitkälle, että mä pystyin katsomaan tekstistä yhden rivin kerrallaan. Jos ajatellaan, että normaalisti sä luet tekstiä sana sanalta vasemmalta oikealle, niin mulla se kehittyi niin pitkälle, että mä pystyin katsomaan yhden rivin kerrallaan, seuraavan rivin, kolmannen rivin ja silleen niin kuin rivi kerrallaan. Tämmönen pikalukutaito ja mun aivot pystyi handlaamaan sieltä sen, että ne poisti automaattisesti kaikki semmoset sanat, millä ei ollut merkitystä. Ne keräsi sieltä ne pääpointit,
mikä siinä kappaleessa oli se pääpointti. Ja mä käytännössä luin sen koko kirjan, oppikirjan, tällä mun uudella löydetyllä tekniikalla. Ja mä tein ne tehtävät siitä niinku tehtäväkirjasta lähestulkoon kokonaan kaikki. Ja mä olin hirveän ylpeä tästä, että hei, mä oon oppinut tämmöisen uuden taidon ja mä osasin tehdä nämä tehtävät. Ne tehtävät tuntui mulle helpoille, koska pikalukutaito mulle, niin se, niin kun, se tiivistää sen asian, mikä siinä on minun päähän, ja siellä ei ole mitään turhaa, vaan siellä on se pelkkä asia. Ja mä sain ihan hirveet huudot koulussa opettajalta tästä, että mä olen mennyt tekemään tehtäviä etuajassa. Ja koska minä olin todella herkkä ja on niin kuin vieläkin semmoinen vähän niin kuin erityisherkkä, niin se oli mulle ihan kauhea paikka, että mulle huudetaan siitä, kun mä oon ensin oppinut jonkun uuden taidon ja mä olin siitä tosi ylpeä ja sitten että mä osasin nämä kaikki tehtävät, niin mä sain siitä rangaistuksena se huudon ja sitten mä jouduin pyyhekumilla pyyhkimään kaikki vastaukset, mitä mä olin, kun muut teki jatkoista tuntia, niin mä pyyhin siellä mun tekemiä vastauksia. Ja mulla oli niin epäreilu olo. Ja tää tuli pintaan tässä, kun mä rupesin ajattelemaan tätä, että miksi tää tekee tämmönen somekommentointi, johonka ei voi niinku vastata, niin miksi se tekee mulle niin epäreilun olon ja semmoisen voimattoman epäreiluuden olon. Ja mä löysin sen triggerin sieltä. Se tulee aika kaukaa, se tulee ehkä noin 3. luokalta. Ja mä en ole ihan varma vielä, että miten siihen pitäisi suhtautua, että mä oon ihan iloinen siitä, että tämä henkilö nyt heitti mulle tämmöisen triggeröivän asian, että mä pääsin löytämään tämän mun triggeripisteen. Ja mä en ole ihan varma, että mitä mun pitää sille tehdä. Että se oli nyt tarkoitus löytyä. Ja se pitää jollain tasolla vapauttaa. Mä uskon siihen, että meille kaikille tulee semmosia traumoja, jotka meitä triggeröi myöhemmin aikuisena. Ja jotkut tilanteet nostaa ne vaan pintaan. Niin, että ne on tarkoitus niin kun selvittää, ottaa sisäänsä, ottaa ne opit niistä, mitä niistä tarvii ottaa. Ja että sit niistä voi laskea irti. Että ne ei enää jää traumaksi, vaan ne on enemmänkin voimavara siellä. Niin mä kerron kyllä sitten, että kun mä joskus joku päivä tiedostan, että mihin tämä minun triggeripisteiden hoitaminen johtaa. Vai johtaako se mihinkään? Toivottavasti siihen, että tulee helpompi olo, eikä somen semmoset negatiiviset kommentit, että ne ei pääsis vaikuttamaan, vaikka eihän se mukava oo niinku lukea vähättelevää tai arvostelevaa tekstiä itsestään. Siihen asti, kun pystytään olemaan semmoista teflonia, että mikään ei tartu eikä takeru eikä triggeröi, niin mä toivon, että mun seuraajat ja ne, jotka katsotte tätä videota, niin totta kai epäkohdista voidaan keskustella. Ja jos susta tuntuu, että mä sanon jotain loukkaavaa, joka on kohdistettu sinuun ja joka loukkaa sinua valtavasti, niin asioista voidaan jutella ja keskustella, mutta muistetaan semmonen asia, että meistä ei kukaan tiedä, minkälaisissa kengissä se naapurin Maire on elämänsä kulkenut. Tai minkälaisen polun tuo Pekka on mennyt.
ei kukaan meistä tiedä. Ja me ollaan niin varustettu niin erilaisilla lähtökohdilla ja erilaisilla energiavaroilla ja erilaisilla tilanteilla, että ei, siis ihmisten elämää ei pysty vertailemaan toisiinsa. Ja sille tielle jos lähtee, niin se on aivan loputon suo. Ei se ei tuo mitään hyvää. Asioista voidaan keskustella, mutta se, että jos haluaa niin väistämättä oikein tökkiä toisen triggeripisteitä, että ahaa, tuossa on se haavoittuva kohta, tökätäänpä sitä, katsotaan miten se reagoi, niin se on vaan julmaa. Ja mä kehotan kaikkia, jos sä huomaat, että sulle tulee joku asia, vaikka mitä mä sanon tai mitä kukainenkin sanoi, että jos se triggeröi sinussa jonkun negatiivisen tunteen, niin sen sijaan, että tulet lankoja pitkin kelle tahansa ihmiselle, niin mieti ensin, että onko tässä joku pointti, mitä minä uskon myös itse, tai että tuoko tämä jonkun traumamuiston pintaan, niin se auttaa aika paljon ymmärtämään sitä, että hetkinen, että miksi minä triggeröidyin tästä pisteestä, kun tämä ihminen sanoi näin. Niin se oli semmonen huomio, mikä opin tässä. Saa käyttää. Home sweet home. Vähän huomaa ehkä myös naamasta, että pikkusen väsyttää. Ei se mitään. Mulla on... Kuka on kotona? Onko koira kotona? Onko koira kotona? Niin, mulla on nyt tavarat taas tässä mun keittiössä, mutta nyt kun mulla on niille paikka, niin mä rupean tekemään laskutoimituksia, että minkälainen varasto mulla on jäljellä, ja sitten mä laitan verkkokauppaa samalla kuosiin ja yritän avata tänään verkkokaupankin. Semmonen on nyt tämä iltapuhde. Mutta muuten mä aion nyt ottaa taas pari päivää vähän rennosti ja sitten mä alan valmistautumaan seuraavalle seikkailulle, nimittäin Lapin retkelle.